Puhutaan sporttipyörän madaltamisesta. Eli osa meistä on semmosia persialkaisia ja kaikki ei halua customilla ajaa, niin miten tämmöstä sporttipyörää madalletaan? Siihen on muutamia keinoja. Jotkut voi madaltaa penkkiä, ottaa sieltä vähän pois, mutta ylivoimaisesti yleisin tapa on, että käytetään tämmösiä koiranluita. Tässä on vakiokoiranluut. Tonne jousituksen alapäähän laitetaan pitempi koiranluu. Se päästää takaiskarin alemmas ja se laskee istuinkorkeutta. Mutta siinä sitten samalla täytyy muistaa, että lasketaan myös keulaputkia läpi T-palasta. Tässä on laskettu toi, mitä tossa nyt on, vajaa 5 senttiä. Sillä saadaan ajoergonomia pysymään samana, että samalla laskee myös keula, kun laskee perää, että se ei rupea keulimaan ja sitten on hankalampi ohjata. Pysyy paremmin hanskassa. Nyt tuli näin hyvä malliesimerkki tähän, niin ajattelin, että näytetään ja käydään läpi, miten se toimii.